ai niin se oli Dallasin, se oli, muistelen nyt niitä vaaleanpunaisia flamingoja, jotka täällä Miamissa siellä lentää, ei lennä kun lähtee liitoon siitä rannasta. Ja kuule, Antti, ei, mä ymmärrän, että ruokakaupan tekeminen on sen verran rankkaa hommaa, että päätit lähteä sitten autokauppaan, mutta me yritetään pärjää täällä. Olisi kannattanut kyllä 2 kertaa miettiä, että kannattiko lähteä. Mä luulen, Antti, että mulla on paikka sulle. Joo Antti, me itse asiassa suunniteltiin sillä tavalla, että ensi vuoden reissulle, joka on siis 4 viikon pituinen, niin sä olisit ollut tosi hyvä tähän näin. Oot osuttu vähän rennommin ja näin päin pois. Hetkinen, onko sä nyt vielä meillä vai mites? Ai niin, voi harmi Antti. Ajattele nyt, 4 viikkoa täällä. Kyllä sopinut tosi loistavasti tänne. Mä en tiedä näkyykö mun kuva, mutta sähän tiedät, että sä oot tosi rakas ja me kaikki haluttais, että saisit täällä meidän kanssa. Hyvää viimeistä työpäivää. Elena lähettää sulle terveisiä. Se päätti jostain syystä mennä ottamaan aurinkoa. Moi moi! Onnea! Onnea! Onnea kuitenkin. Ja kaikki muut meni onneen.